Vittu mikä laa... Hyi saatana mikä laaseri ton äijän. Ota editti tähän. Ai vittu. Ei saatana. Vittu. Haistakaa paska saatana. Siis voi vitun, mä en tiedä, että toi on Mitra. En mä vittu tiedä, että toi on Mitra. Voi vittu. Ei vitun, mitä mä plebe. Aloin plebeilemään tuossa. Mä ajattelin, mitä vittu rakentaa noin. Tää joku plebe, mutta mä ajattelin, ei saa. Voi vitun, kun mä olisin tiennyt, että toi oli Mitra, niin voi saa. Se oli niin vitun helppo sille, ei saa. Otti viisasta editti, mä ajattelin, että se olisi ottanut siihen, niin tullut siihen meikä beissi. Vittu. Voi vittu, kun mä olisin tiennyt, että se on Mitra. Miksi ei ketään sanonut killfeedissä mitään näkyvänä? Voi vittu, kun mä olisin tiennyt tämän, niin mä en olisi koskaan kuollut tolle äijälle. Mä vittu, mä olisin pelannut niihinkin sen tuo. Ei saatana. Kun mä olin ihan chillisti vaan siinä, niin joo, tää on taas joku jantteri, ketä vittu. Puillaa tässä pelissä, tää on... Fui vittu. Mitä se edes tekee noissa pistemäärissä?